tein tässä just viimeisen homman sitten täällä hallin puolella. Asiakas oli tuonut Japanista sitten tämmöisen Nissan Fugaan. Tähän tein sitten valomuutoksen ja vaihdon öljyt ja öljysuodattimen. Ja seuraavaksi olisi sitten ajatus ottaa toi nosturi ja nämä levyt tuolta lattiasta irti. Sama homma sitten täältä nosturista, mikä on tuon Voxyn alla. Eli Voxy siirtää tuosta pois. Tuohon pitää itse asiassa tehdä vielä tuo valomuutos, hoitaa se sitten leimalle mahdollisesti ensi viikolla. Se olisi niinku ideana, että ne saisi sitten huomenna siirrettyä tuonne uuteen mestaan. Nämähän on ankkuroitu tänne. Mä otin tästä tämän yhden jo irti. Eli mutterit irrottelin ja sitten tänne jää nämä tapit, nämä rälläköidään sitten tasaiseksi tuohon lattiaan. Näitä on yhteensä 8 kappaletta sitten. Ihan lähtikin sitten siitä ja seuraavaksi tuolta nosturista kans noi mutterit irti. Ja sitten on saa nostettu tuosta ja siirretty pois. Tärkeää, että saada nämä nosturit aika nopeasti kans niin sinne uuteen mestaan, kun siellä aloittelee. Koska mun pitää saada tarkastettua noita myyntiautoja, mitkä tulee myyntiin. Ja sitten asiakkaalle kans se mahdollisuus, että voi sitä autoa tarkastaa siinä nosturilla. Nämä pitää saada silleen pikaseen, ettei hommat jää kesken. Siltä osin, että venähtäisi vaikka jonkun auton myyntiin laittaminen. Nyt oli ajatus, että nostaisi tämän kyseisen nosturin tästä veke. Lasketaan se eka tästä alas. Tämä on vähän hidas, kun ei ole painoa päällä. A few moments later. Veikkaan, että tämä olisi hyvä sitoa liinalla sitten tähän kiinni. Kokeillaan vähän työntää. Sehän liikkuu hyvin. Se me jätetään tähän. Huomenna työnnetään tää tuosta tuohon pihan edustalle, sitten se tuosta hiiapikyytiin ja kuljetetaan nuo nosturit sinne uuteen mestaan. Äsken asiakkaat tuli tuommoinen kakkoskoppainen Toyota Alphardi 2.4 litrainen etuvetto tuohon myyntiin ja sitä sitten valmistella ensi viikolla. Käytiin se yhdessä heittämässä tuonne uusiin tiloihin ja tänään pitäisi vielä toinen välitysmyyntiauto tulla. Neliveto Toyota Rumioni ja sitä kanssa sitten valmistella siellä uusissa tiloissa sitten. Heti töistä pitikin lähteä sitten aika pikaseen, piti käydä kotona vielä suihkukautta, laittaa vähän parempaa päälle ja suunta kohti tuohon Espooseen, eli mä oon tällä hetkellä Espoossa ihan kohta puoli. Oma äiti täyttää tuossa ensi kuussa 50 ja nyt on sitten 50-set juhlat täällä Espoossa ja kohta mä oon määränpäässä, mitä tässä on pari kilometriä vielä matkaa jäljellä. Huomenna aamupäivästä sitten hoitaa tuota muuttohommaa tuolla firmalla. Että semmoista sitten tähän väliin. Kävin nopea hakee kukatkin tuosta matkan varrelta. Ei mennyt ihan putkeen. Laitoin navi Lomatie 9 Espoo. Niin navi on ohjannut mut Lohitie 9. Mun piti olla 5 juhlapaikalla. No, kello on nyt 5:05. Eli navin mukaan mä olisin ollut minuutin yli 5 paikalla, mutta nyt kun laitan uuden osoitteen, niin 1,5 tuntia menee vielä. Ei tässä auta oikein muuta kuin ajella se 1,5 tuntia nyt oikeaan osoitteeseen. Mä en vaan ymmärrä, että minkä takia toi navi ohjaa johonkin eri osoitteeseen, kun sä laitat nimenomaan sen tietyn osoitteen siihen. Mutta joo, ei mahda minkään. No niin, tyylikkäästi myöhässä. Tai no, ollaanhan me jo tuosta syöty ja nyt täällä kaiken maailman kuvaushommia ja näin, mutta siinä itse synttärisankari 50. Kuvaushommia vieläkin meneillä. Niin se viikonloppu vaan vierähti tuossa. Synttäribileistä tuli käytyä, sit mä tulin kotiin. Eilinen päivä meni aika pitkälti sit tossa muuttohommassa, eli piti noin nosturit siirtää, rengaskoneet, kompura, kaikkea muuta irtosälää. Mutta täällä tänään ensimmäinen päivä sitten vietetty. Päivä on vielä jäljellä. Voitais katsoa vähän läpi, että mitä me ollaan saatu aikaiseksi, missä pisteessä ollaan nytten. Eli kaikki autot on saatu siirretty tänne uuteen nykyiseen osoitteeseen ja tässähän ne sitten on. Ja yritetty laittaa jotenkin järkevästi, että mahtuu sitten kolalla myös työntämään noi välit. Eli ei ole niin tiiviisti, mitä ne voisi olla, koska talvi on tulossa. Nämä kaksi paikkaa jäisi vähän niin kuin asiakkaalle, eli jos asiakas tulee, niin on sitten parkkipaikka siinä heti, mihin jättää auto. Vanhassa osoitteessa on vielä tuo pösö, mikä viime videolla oli. Siitä onkin sovittu sitten lauantaina, että asiakas tulee se mahdollisesti ostamaan tuosta pois. Eli se on näillä näppäimillä sitten myyty. Mä en tiedä kohiseksi täällä tuulee tosi paljon, mutta joo, siinä on nyt
autoja, välitysmyyntiauto, se tuli lauantai, sitä pitää alkaa työstämään tässä. Täällä on autoja, tuossa, tässä rivissä. Tänne sitten laitoin äsken tänne panderollin tänne. Vanha Lahdentie menee tosta, niin näkyy kivasti sitten tuohon tielle päin. On kyllä hyvä fiilis, kun pääs nyt aloittelemaan sitten tässä. Toki vielä viimeisiä asioita sieltä hake pois, niin on sitten kaikki käytännössä täällä. Siellä on vielä jääkaappi muun muassa ja mikro ja muuta pientä tavaraa, mutta se tulee aika äkkiä sieltä. Sitten vilkastaa täältä. Tosiaan tässä on tämmönen kahvinurkkaus, istumatila. Tässä voi sitten odotella, muuten vaan istua. Telkkari siinä. Tänne sain tämän hyllyn laitettu, mistä oli viime videolla puhe. Siinä sitten myyntitiski, mattoluspaikkaansa, tuolito siinä ja päässytkin sitten hommiin tänään. Tuolla puolella on vielä kauhea kaos. Mennään tänne hallipuolelle. Nosturit on tänne tuotu. Ei ole vielä tismalle katsottu paikkaa, että mihin kohtaa tulee, mutta suurin piirtein tuohon lisäverhot vielä laittaa. Rengaskone tuolla. Kompura siirtyy kans tonne piiloon. Työkalupakki on siinä. Tuo panderolli kiinnittää sinne sitten vielä kunnolla paikolleen. Sais nää niinku hommat alta pois ja voi täysin sitten taas tehdä duunihommia tossa. Tai no, työhommiahan tässä koko ajan tehdään, mutta tää muuttohässäkkä tässä. Tuo skoba lähtee tosta. Toi pitää nyt purkaa, kun ulos saatiin laitettu se panderolli. Tätä kolikkomattoa sitten tulee tähän vielä. Tästä tulee vielä siistin näköinen nurkkaus, kun saadaan kaikki roina pois ja ne rengaskoneet ja pakki ja nää jää sitten tonne piiloon tonne taakse. Hei, oot tästä pari päivää aikana nyt ehtinyt kuvailla, että on niinku oikeasti keskittynyt siihen, että saadaan tätä hommaa tästä hoidettua. Se vie taas omaa aikansa aina, kun lähtee kameran kanssa aina soveltamaan tossa. Siitähän lähtikin asiakkaalle sitten Subaru Foresteri XT ahdetulla tekniikalla nelivetopeli talven tullessa. Ensimmäiset kaupat tässä uudessa osoitteessa. Erityisen isot kiitokset ja onnittelut uudesta autosta. Vaihdossa tulikin sitten Toyota Voxy, 168 000 kilometriä ajettu, etuvetoinen 2-litrainen bensamoottori. Tätä valmistellaan sitten myyntiin. Nyt on useampi päivä tässä vierähtänyt ja tekemistä ollut. Tänään on lauantai, että tänään pitäisi tulla asiakkaan tämä pysö tsekkaamaan ja hakemaan. Täällä onkin sitten autojen putsailu ollut, vähän pihaa siistinen lumesta ja puhaltimella käynyt sitten näitä läpi tässä. Ja on se kiva, kun pysyy sitten autot siistinä tässä. Vielä olisi tuossa muutamat sitten hoidettavana. Heillä oli itsenäisyyspäivä, olin tuossa töissä sitten ja tehtiin kaupat tuosta Toyota Voxysta etänä. Täällä hallipuolella vähän hahmottelin uudestaan, eli tuon nosturin siirsin tuosta pois. On se kivempi, että tässä on enemmän tilaa sitten tehdä ja pestä. Ja otetaan huomioon vanha halli, niin sielläkin oli se 4-5 autoa sisällä plus nosturipaikat. Tuosta vielä yksi auto pois, vähän väljemmäksi toi väli. Saa tuohon nosturin ympärillä sitten tilaa. Ja yksi auto pihalle, pihatilaa koo tosi reilusti ja siinä mahtuu aika paljon vielä lisää autoja. En enää muista, että näytinkö tuossa aikaisemmin, mutta toi nurkkaus tuli tommoseksi. Siihen tuli tommoset tummaharmaat verhot, siellä kiskot, niin saadaan sitten rengaskoneet ja kaikki muut semmoset tuonne piiloon. Siellä kun on tuossa taustana sitten, kun autoa kuvataan, niin on se kivempi sitten, että siellä on kaikki ylimääräiset pois. Tilasin muut chaseria kanssa muutamat osat, katsotaan sitten kun osat saapuu, että mitä siihen laitettiin tulemaan. Ei ole sitä kyllä vähän aikaa tässä ehtinyt tehdä millään tasolla. Mutta eipä siinä juurikaan ole tällä hetkellä, kun se on aika hyvällä mallilla loppujen lopuksi. Sunnuntaipäivä tässä pikkuhiljaa on taputeltu. Tänään käytiin sitten oman mummin luona kylässä, täyttää huomenna 70 ja tulin sen jälkeen sitten asiakkaalle näyttämään hybridikraunia ja pienen päätöksen jälkeen sitten asiakas olisi nyt illalla tulos vielä vääntämään kauppaa. Eli välitysmyynnissä oli tämmöinen oikein tyylikäs GVS 204 hybridikrauni ja tästä olisi tulos sitten tekemään kaupat maaliin ja tää lähtee sitten Tampereen suunnille. Ajattelin, että tästä kun lähtee tuohon kotiin päin, niin voisi vilkaista tallissa tuon Liberty Valkitseta vähän läpi. Mitä siihen olisi niin kuin ajatuksena nyt talvella tehdä? Hinka oli vähän sitä mieltä, että nyt voitaisiin laittaa perusjutut kuntoon ja ensi vuonna ajaa vielä tuossa kuosissa ja katsoa sitten sen jälkeen,
vähän, että lähteekö laittaa sitä laajemmin. Toisaalta se on ihan hyvä idea, että tekee perusjutut, hoitaa rekisteröintikatsastuksen ja ajaa eka kesä sitten. Ja eka kunnon kesän sitten sillä ja laittelee sitä ajan kanssa. Että ei siinä mikään hoppu vielä ole. Katsotaan tallipuolella vähän läpi, että mitä siihen voisi hommata ja siihen voisi ehkä ekat osat laittaakin sitten tilaukseen. Siitähän lähteekin sitten Crowni asiakkaalle matkaa ja erityisen isot kiitokset kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. On tyylikäs kokonaisuus ja kesävanteilla vieläkin tyylikkäämpi. Sitten kotiinpäin ja käydä vilkaisee se Zeta. Nyt ollaan täällä tallin puolella ja Zeta tosiaan vallottanut tän koko tallin. Tässä aikaisemmin mulla oli silloin Chaser ja Markki vierekkäin, mutta mä ajattelin, että se on kivempi tehdä yhtä autoa, kun on kunnalla ympärillä tilaa. Tähän otin tän yhden sohvan, mikä mulla oli tuolla firmalla, niin musta on ihan kiva, että tässä on sitten semmonen istumapaikka kans. Nää laudat pitäisi siirtää tuohon toiseen talliin. Täällä on sit mulla Velfire etulippaa, sivuhelmat, yhden sain niistä sitten rikki, kun tuli vähän enempi lunta, niin pitää sitten fiksailla tuossa ennen kevättä. Täällä tallin puolella on itse vielä tekemistä, että pitäisi noita työkaluja laittaa paikalle. Mä en ole ollenkaan niitä tuonne seinällä vielä ehtinyt missään vaiheessa laittaa. Mutta mitä tässä Zetassa nyt alkuun olisi niinku tehtävänä, minkä mä voisinkin laittaa tässä nyt pari päivän sisään tilaukseen. Eli Airliftin ohjausjärjestelmä tähän. Tässä on tällä hetkellä Japanin päädyssä asennettu ilma-alusta. Tää kake. Tämä on niin vanha-aikainen, että tämä ei niin kuin toimi millään tavalla, eli ei saada käytännössä nostettua autoa laskettua, että tämä kake on vähän viallinen ja ei saa ladattua sitä. Saahan näitä kakeja varmasti erikseen vielä tilattua jostain, mutta mieluummin päivittää sitten nykyaikaisempaa, niin saa myös puhelimella sitten ohjattua sitä. Laittaa samalla sitten säätötason anturit sinne, eli menee sen anturin mukaan täysin siihen asentoon, mitkä on laitettu muistiin. Säiliö on tuossa. Katsotaan, käytetäänkö tätä samaa säiliöä vai otettaisiko siihen sitten uusi säiliö samalla, mutta kaikki muut on asennettu tuonne vararengaskoteloon käytännössä. Ei mikään siistein asennus, mutta vilkaistaan se vaikka sitten viimeistään, kun tätä lähdetään edistämään siltä osin. Mitä muuta semmoista pientä juttua on, mitä haluaisi tässä niin kuin talven aikana ehkä saada tehtyä, on nämä vanteet, nämä vanteen lipat, nämä on niin kuin elämää vähän nähneet. Ei siis mitkään kovin pahat, mutta vaatisi sen, että nämä niin kuin purkaisi, saisi noin lipat kunnolla sitten kiilotettu täältä puolien alta, että niistä oikeasti saisi sitten siistit. Se olisi ehkä tuossa sitten ajatus, ehkä täältä näkee vähän paremmin sitten. Mutta siis tuommoista tuossa vanteen pinnassa on. Vähän on yrittänyt saada siitä, mutta parhaiten saa sitten tehtyä, kun irrottaa noin ja pääsee tuonne lippaa sitten kunnolla käsiksi. Ja sitten tänne sisälle pitäisi vaihtaa nämä istuimet, eli tämä on tosi kaponen, tässä on tosi vaikea niin kuin ajaa autoa, koska puristaa niin helvetisti, niin tämä lähtisi vaihtoon, tulisi samanlaiset sitten tuohon vähän leveämmät, niin se on sitten hyvä sitten ajaa. Ehkä siinä on semmoiset hyvät tavoitteet tähän alkuun, että kolme hommaa, vanteiden lipat hoita kuntoon, sitten ilma-alusta puoli hoita kuntoon ja täältä sisuston puolelta hakee vähän omaa makua, että onhan tuossa semmoista pientä tekemistä. Ehkä se on parempi niin, että ei aseta ihan heti liian isoja niin kuin tavoitteita, mitä pitää olla talven aikana tehty, että ehkä noista on ihan hyvä lähteä liikenteeseen. Mä ajattelin, että laitan noin ilma-alustan osattosta tulemaan ja sitten joku ilta voisi alkaa sitten puuhastelemaan tän kimpussa. Sitten kun yksi asia on hoidettu alta pois, niin siirrytään seuraavaan. Mutta se video alkaa olla aika lailla pulkassa. Kiitän kun katsoit video tänne loppuun asti. Tykkää videosta, jos tykkäsit, heitä kommenttia, kommenttikenttää, jos jää jotain mieleen päälle ja tilaa kanssa hei kanava. Saadaanko se 30 tonnia tässä jossain vaiheessa vielä rikki vai ei, mutta se jää nähtäväksi. Katsotaan milloin tulee sitten osaa tähän Zetaan ja missä vaiheessa päästään sitä sitten edistämään tältä erää. Moi!